Laskentatoimi, siis kirjanpito, tilinpäätökset, tilintarkastus, budjetit. Asioita, jotka eivät kuulosta erityisen seksikkäiltä, eivätkä ne monien mielestä taatusti millään tavalla kestävän kehityksen kanssa tekemisissä. Minä kuitenkin väitän, että laskentatoimella on keskeinen rooli siinä, kun pyrimme rakentamaan kestävämpää yhteiskuntaa ja parantamaan talousjärjestelmän luontosuhdetta. Olen Matias Laine, laskentatoimen professori Tampereen yliopistossa. Olen tutkinut ja opettanut laskentatoimen ja kestävän kehityksen suhteeseen liittyviä kysymyksiä parinkymmenen vuoden ajan ja nähnyt sinä aikana suuren muutoksen sekä yhteiskunnan ja organisaatioiden käytännöissä että aihealueen tieteellisessä tutkimuksessa. Kerron seuraavassa lyhyesti siitä, miten kestävän kehityksen kysymykset ovat siirtyneet marginaalista laskentatoimen keskiöön, miksi tämä on olennaista ja mihin meidän tulisi jatkossa kiinnittää huomiota. Aloitetaan historiasta. Aloitin itse jatko vuonna 2003, jolloin ympäristö- ja yhteiskunnalliset kysymykset olivat laskentatoimessa vielä kaukana marginaalissa. Edelläkäviä yritykset julkaisivat kyllä jo tuolloin ympäristö- ja vastuullisuusraportteja, joissa ne tarkastelivat ympäristökysymyksiä ja sosiaalisen vastuun teemoja. Toiset tekivät askelmia ekotehokkuudesta ja pyrkivät tarkastelemaan toimintansa ympäristövaikutuksia eri alueilla. Tällaiset organisaatiot olivat kuitenkin poikkeuksia, ja samalla ympäristökysymyksiä ymmärtävät ja niistä kiinnostuneet laskentaihmiset olivat liike-elämässä kovin harvassa. Sama koski myös tieteellistä tutkimusta ja yliopisto-opetusta. Yksittäisiä ympäristölaskentatoimia tarkastelleita tutkimuspapereita oli julkaistu jo 1970- ja 1980-luvuilla, mutta edelleen 2000-luvun alkupuolella aihealueen tutkijat kohtasivat vähättelyä ja saivat selitellä tutkimusaiheitaan. Ympäristökysymysten nähtiin olevan marginaalissa, eikä uusille jatko-opiskelijoille välttämättä suositeltu aihepiirin tarkastelua, vaan todettiin pikemminkin, että väitöskirja kannattaisi tehdä jostain tavanomaisesta laskentoiminnan ytimessä olevasta aiheesta ja harkita sitten ehkä uran myöhemmässä vaiheessa uudelleen, josko tutkija uskaltautuisi ottamaan riskejä ja tarkastelemaan ympäristön kaltaista marginaalista kysymystä. Viimeksi kuluneiden parin vuosikymmenen aikana tilanne on muuttunut nopeasti. Tieteessä laskentatoiminnan ja kestävän kehityksen tutkimus on vakiintunut yhdeksi laskentatoiminnan osa-alueeksi jota käsitteleviä papereita on esillä lähes kaikissa laskentoimen konferensseissa. Yritysmaailmassa kestävän kehityksen raportoinnista on tullut organisaatioille arkipäivää. Kansainvälisesti laskentoimen ammattijärjestöt korostavat kestävän kehityksen merkitystä jokaisen laskenta-ammattilaisen osaamiselle. Suuret tilintarkastus- ja konsulttiyhtiöt rekrytoivat huomattavia määriä kestävän kehityksen ammattilaisia, erityisesti nimikkeen ESG, eli Environmental, Social and Governance, tai suomeksi ympäristö, sosiaalinen vastuu ja hyvä hallintotapa alla. Samoin voimme lukea säännöllisesti uutisia, joissa kerrotaan, kuinka jonkun pörssiyhtiön palkitsemisjärjestelmään on liitetty ilmastoon tai luonnon monimuotoisuuteen liittyviä tavoitteita, tai kuinka yritysten lainarahoituksen on kytketty ehtoja, joilla rahan hinta muuttuu sen mukaan, saavuttaako yritys ennalta sovittuja tavoitteita jollakin kestävän kehityksen osa-alueella. Kestävän kehityksen kysymykset ovat monella tapaa arkipäiväistymässä osaksi laskentatoimia ja laskenta työkenttää. Tähän vaikuttaa vahvasti myös lainsäädäntö ja regulaation kehitys eri puolilla maailmaa. Esimerkiksi päästökauppa on Euroopan unionissa monille suurille yrityksille joka toimintaa, jonka ympärillä hiilikysymykset ja laskentatoimen teemat kohtavat päivittäin. Euroopan unioni on myös luonut säädöksiä niin sanotusta taksonomiasta, jolla luokitellaan ympäristön kannalta parempia ja vähemmän hyviä toimintoja ja toimialoja, ja johon taanoinen poliittinen vääntö ydinvoiman ja maakaasun asemasta esimerkiksi liittyy. Nämä luokittelut kytkeytyvät raportointivaatimuksiin, eli siis siihen, millaista laskentainformaatiota yritysten tulee antaa omasta toiminnastaan ulospäin eri sidosryhmille ja rahoitusmarkkinoille. Kestävän kehityksen raportointivaatimukset ovat muutenkin mullistumassa sekä Euroopan unionissa että muualla. Esimerkiksi kansainvälistä tilinpäätösraportointistandardistosta vastaava IFRS Foundation on julkaisemassa kestävän kehityksen raportointistandardeja, jotka tuovat kestävän kehityksen teemat askel kerrallaan yhteen taloudellisen raportoinnin kanssa. Viimeistään tämä osoittaa, että kestävä kehitys on tullut osaksi laskentatoimen ydintä. Ei sillä. Tämä ei tarkoita sitä, että laskentatoimi olisi tältä osin valmis, mutta palataan siihen tuonnempana. Miksi tämä sitten on tärkeää? Minä väitän, että laskentatoimen käytännöillä on keskeinen rooli, kun yhteiskunnat yrittävät pysytellä planeetaaristen rajojen sisäpuolella vaikka tätä ei välttämättä useinkaan tunnisteta. Tämä ei ehkä ole se ensimmäinen ajatus silloin, kun kuka tahansa meistä yrittää ymmärtää asunto-osakeyhtiön tilinpäätöstä tai lukea tilintarkastajan lausuntoa siitä, kuinka tilinpäätös antaa oikeat ja riittävät tiedot organisaation toiminnasta ja taloudellisesta asemasta. Laskentatoimella on keskeinen rooli organisaatioiden toimintatapojen ja menestyksen mittaamisessa, arvottamisessa ja raportoinnissa. Laskentatoimeen kuuluu paljon erilaisia taloudenpitoon ja menestyksen mittaamiseen liittyviä mekanismeja, systeemejä ja toimintatapoja. Näiden avulla luodaan, rekisteröidään ja käsitellään erilaista informaatiota, jonka avulla toimintavaihtoehtoja taas vertaillaan ja priorisoidaan. Käytännössä laskentatoimen tuottama informaatio tukee erilaisia päätöksentekotilanteita erilaisissa organisaatioissa. Samalla Laskentatoimi on perinteisesti keskittynyt vain talouteen ja taloudelliseksi ymmärrettyjen toimien rekisteröimiseen, mikä samalla tarkoittaa sitä, ettei se ole ollut juurikaan kiinnostunut luonnonympäristöstä tai muista kestävän kehityksen kysymyksistä. Tämän myötä ympäristökysymykset jäävät monissa päätöstekotilanteissa laskentainformaation ja siihen nojaavien arvioiden ulkopuolelle. Käytännössä laskentatoimen voi ajatella tekemään tietyistä todellisuuksista näkyviä ja ymmärrettäviä ja samalla jättävän toiset näkökohdat ja ulottuvuudet pimentoon tai ylipäänsä huomiota, kuten ympäristökysymyksillä on pitkään käynyt. Kääntäen tämä tarkoittaa samalla sitä, että laskentatoimi voi edistää kestävä kehitystä tekemällä yhteiskunnallisista ja ekologisista asioista näkyviä, mitattavia ja hallittavia, ja tuomalainen organisaatioiden päätöksentekotilanteisiin. Olennaista tässä on kuitenkin se, että kyse ei ole vain siitä, onko kestävä kehitys jollain tavalla mukana laskentatoimen käytänteissä ja organisaatioiden raporteissa. Merkityksellisempää on, miten ja millä tavalla yhteiskunnalliset, sosiaaliset ja ekologiset teemat laskentatoimeen linkittyvät. Eli toisin sanoen, kysymys siitä, mitä me laskemme ja raportoimme, ei vielä riitä, vaan olennaista on pohtia, miten me laskemme ja mihin me raporteilla pyrimme, samoin kuin se, millaisia oletuksia tehdään ja mitä näkökulmia painotetaan. Tätä on ehkä syytä konkretisoida. Kokeillaan lähestyä asiaa päästökaupan ja hiilidioksidipäästöjen kautta, koska ilmastonmuutos on keskeinen ja paljon esillä oleva yhteiskunnallinen haaste. Erilaiset kasvihuonekaasut ovat oiva esimerkki ulkoisvaikutuksista, siis äh, sellaisista positiivisista ja negatiivisista vaikutuksista, joita organisaatioiden toiminnalla on sidos sen sidosryhmille, yhteiskunnalle laajemmin tai vaikkapa ympäristölle, mutta joilla ei kuitenkaan ole välitöntä vaikutusta organisaation omaan toimintaan, sen taloudellisiin laskelmiin tai päätöksentekoon ylipäätään. Tämä on ollut ympäristökysymysten kohdalla tyypillinen tilanne laskentatoimissa. Hiilidioksidipäästöt olivat pitkän aikaa yrityksille ilmaisia. Niillä ei ole ollut suoraa vaikutusta yritysten toimintaan, eikä yrityksille siten ole ollut selkeitä kannustimia vähentää päästöjä. Tiede on kuitenkin osoittanut, että ilmakehän hiilidioksidipitoisuuden nousu on todellakin ongelma, jolle olisi syytä tehdä jotain. Yksi tapa vaikuttaa tähän asiaan on esimerkiksi Euroopan unionissa käytössä olevalla päästökaupalla. Suoraviivastain Päästökaupassa luodaan regulaation, markkinamekanismin ja laskentakäytäntöjen avulla hiilelle hinta. Ja siten aikaisemmin näkymättömät ja organisaatioiden kannalta merkityksettömät kasvihuonekaasupäästöt muuttuvat ulkoisvaikutuksista osaksi näkyvää organisaation toimintaa. Hiilestä tulee osa laskentatoimia. Ja siten hiili tulee ottaa mukaan kustannuslaskelmissa, investointipäätöksissä ja raportoinnissa. Samalla organisaatioille syntyy kannusteita vähentää hiilipäästöjä, koska näillä on nyt hinta, ja tehdyillä tai tekemättömillä valinnoilla on suoria taloudellisia vaikutuksia. Toki on huomattava, että tämä prosessi vaatii yhteismitallistamista, kvantifiointia ja rahamääräistämistä, eikä vastaavan rakennelle suoraan sovellettavissa muiden kestävän kehityksen teemojen, kuten vaikkapa ihmisoikeuksien tai luonnon monimuotoisuuden kohdalla. Yhtä kaikki, hiilen hinnoittelu osoittaa, kuinka laskentatoimella on suora kytkös kestävän kehityksen teemoihin. Samalla on keskeistä korostaa sitä, että kestävän kehityksen tuominen mukaan laskentatoimeen ei itsessään tee ketään autuaksi tai suoraan varmista kestävän kehityksen huomiointia ja nopeaa edistystä. Kyse on tosiaan myös siitä, millaisia oletuksia tehdään ja mitä asioita painotetaan. Tätä voisi ehkä selkeyttää nostamalla esiin olennaisuuden käsitteen. Kestävän kehityksen teemojen huomiointi laskentatoimessa ja organisaatioiden raportoinnissa kiteytyy monella tavalla kahteen erilaiseen olennaisuuskäsitykseen. Yhtäällä meillä on taloudellinen olennaisuus, eli ajatus siitä, missä määrin kestävän kehityksen kysymykset, kuten vaikkapa ilmasto, biodiversiteetti tai ihmisoikeudet, vaikuttavat tai voivat vaikuttaa yrityksen taloudelliseen tulokseen tai tulevaisuuden toimintaedellytyksiin. Tässä on kyse niin sanotuista ulkoa sisään suuntautuvista vaikutuksista, jolloin tarkastelu painottuu niihin kysymyksiin, joilla on vaikutusta yritykselle ja sen taloudelliselle tulokselle. Toisaalla meillä on niin kutsuttu vaikutusolennaisuus, jossa keskitytään tarkastelemaan sitä, millaisia vaikutuksia yrityksen toiminnalla on ympäröiviin yhteisöihin, sidosryhmiin tai luonnonympäristöön. Tässä on taas kyse niin sanotuista sisältä ulos suuntautuvista vaikutuksista, jolloin painotetaan tosiaan yrityksen toiminnan aiheuttamia vaikutuksia esimerkiksi muihin sidosryhmiin, yhteiskuntaan tai luonnonympäristöön riippumatta siitä, ovatko nämä asiat tässä hetkessä merkityksellisiä yrityksen oman taloudellisen tuloksen tai tulevaisuuden toimintaedellytysten kannalta. Tässä yhteydessä meidän on keskeistä ymmärtää, että taloudellinen olennaisuus ja vaikutusolennaisuus voivat olla ristiriidassa tai vetää eri suuntia. Jos yritys esimerkiksi korostaa hallinnoivansa ilmastonmuutokseen liittyviä riskejä ja pyrkivänsä minimoimaan vaikutuksia, voi kyse vain hieman karikoiden olla joko siitä, että yritys pyrkii etsimään tapoja, joilla se voi minimoida oman toimintansa ja hankintaketjujensa aiheuttamat ilmastovaikutukset, tai vaihtoehtoisesti siitä, että yritys pyrkii minimoimaan ilmastonmuutoksen aiheuttamista sään ääriilmiöistä koituvat vahingot omille tuotantolaitoksilleen. Samalla tavalla voimme lukea lehdistä, kuinka joku yritys on rankattu ESG-listalla maailman parhaiden yritysten joukkoon. Tämä on hieno juttu, mutta lopulta se kertoo meille vain vähän. Onko kyse vaikkapa toimintansa ympäristövaikutukset minimoinnista yrityksestä, tai kenties siitä, että tämä yhtiö raportoi parhaiten tavoista, joilla se pyrkii hallitsemaan kestävän kehityksen aiheuttamia taloudellisia riskejä, tulevaisuuden kasvunäkymänsä kannalta. Miksi tämä sitten on tärkeää? Laskelmat vaikuttavat siihen, kuinka me näemme organisaatiot, miten me ymmärrämme yhteiskunnan tärkeitä teemoja, millä tavalla maailma meille ylipäätään näyttäytyy. Meidän on syytä huomata, kuinka laskelmat ja laskentatavat vaikuttavat maailmaan, yhteiskuntiin ja organisaatioihin erilaisilla tavoilla. Esimerkiksi sillä, kuinka laskemme organisaation taloudellisen tuloksen, eli tuttavallisemmin voiton, on vaikutusta siihen, Mitkä yritykset menestyvät ja toisaalta katsotaan menestyviksi? Se, millä tavalla ympäristökysymykset huomioidaan laskentatoimessa, vaikuttaa siihen, mitkä yritykset nähdään taloudellisesti tuottavampina, millaiset toimintatavat ovat kannattavampia ja mitkä yritykset ovat näkökulmastamme niitä parhaita. Minä väitän, että viime vuosien edistysaskelista huolimatta laskentatoimen käytännöt ja instituutiot eivät nykyisellään huomioi täysimääräisesti yritystoiminnan ympäristövaikutuksia, vaan pikemminkin aliarvioivat niitä tai jättävät ne kokonaan huomioimatta. Tämä on olennaista, koska laskentatoimen tuottama informaatio toimii yhteiskunnan eri tasoilla laajalti päätöksenteon perustana. Laskelmat ja erilaiset laskentatavat vaikuttavat organisaatioihin, yhteiskuntiin ja sieltä edelleen luonnonympäristöön. Laskentatoimen käytänteet priorisoivat asioita ja tekevät samalla joistakin asioista tavoiteltavampia ja arvokkaampia. Ja siksi laskentatoimella on merkitystä. Laskentatoimen tunnettu tutkija Peter Miller on tekstissään The Margins of Accounting puhunut siitä, kuinka meidän kannattaa olla kiinnostuneita marginaalissa olevista asioista. Miller toteaa, että laskentatoimi on kiinnostavinta marginaalissa, sillä juuri marginaalissa uudenlaisia laskentatapoja ja ilmiöitä liitetään vähitellen osaksi laskentatoimen laajaa repertuaaria. Reunat ja marginaalit ovat niitä alueita, joissa laskentatoimi ja laskentatoimen osaaminen kohtaavat, törmäävät ja yhdistyvät muiden erikoisosaamisalueiden kanssa. Ja edelleen käytännöt, jotka nyt nähdään osana laskentatoimen ydintä, ovat sellaisia, jotka ovat joskus aikoinaan olleet marginaalissa, kun taas tällä hetkellä marginaalissa olevat käytännöt saattavat jatkossa olla osa laskentatoimen ydintä. Jo tämän vuoksi on keskeistä tarkastella uusia, erilaisia ja yllättäviä ilmiöitä, vaikka ne vaikuttaisivat olevan tällä hetkellä vain marginaalisia poikkeamia laskentatoimen valtavirrasta. Kestävä kehitys, vielä hiljattain laskentatoimen marginaalissa ollut teema, on nopeasti siirtymässä osaksi laskentatoimen keskeisintä sisältöä. Tämä ei siltä tarkoita sitä, että laskentatoimi olisi valmis, tai että laskentatoimi osaltaan auttaisi yhteiskuntia ja organisaatioita huomioimaan kestävän kehityksen teemat erilaisissa toiminnoissa. Nopeasta valtavirtaistumisesta huolimatta tässä on vielä valtavasti tekemistä. Minä väitän, että globaalien haasteiden ratkaisemisen kannalta on merkityksellistä, miten laskentatoimi ja kestävä kehitys kytkeytyvät yhteen. Väitän myös, että laskentatoimen merkitys yhteiskunnan kehityspoluille ja kestävän kehityksen tavoittelulle jää edelleen aivan liian vähälle huomiolle niin käytännön liike-elämässä kuin tieteessä ja yliopistojen opetussuunnitelmissakin. Laskentatoimen käytäntöjen kriittinen tarkastelu on tämänkin vuoksi tärkeää. Aloittaa voi vaikkapa kestävyysraportoinnin varmennuskäytännöistä, esg rankingistoista tai sitten niistä asunto-osakeyhtiöiden tilinpäätöksistä.